Ootko vähän sulonen? Ootko vähän sulonen? Oot sä kyllä aika sulonen. Mä koitan. Mä koittaa. Minä tuus tänne näin nyt. Heti. Oho, oho. No ihan kuin joku tekisi jotain. Mulla on Oi, vähän oi. semmoinen Siltähän kyllä näyttää. Mulla nyt taisi pistapappanna. Tekkulikka, kato se, mitkä haluu. Pissii. Paperit on sitä varten. Ja sitten näille ei voi käyttää sanomalehtiä, tiedätkö, ne innostuu siitä sanomalehdestä niin, että ne on niinku Kaikki minuuttia revitään. ne on paasina. Vähän muka pissas tänne. On nallainen huutaa. Onko sulla jotain? Onko tää joku semmoinen, mitä pitää huutaa? Hei. No niin, mennään tänne päin. Tule tänne. Jep. Tule tänne.